I flew from Finland to Denmark to Greenland, and now I am here. Tästä lähtien tätä tiliä ylläpitää Joona Jussin taustatiimistä. Seuraavan noin 30 päivän ajan me seurataan Jussin ja koko 4 hengen retkikunnan matkaa. Jussi lähettää mulle muutaman päivän välein Garminin satelliittipuhelimella ääniviestejä, jotka mä julkaisen täällä tilillä. Sen lisäksi tullaan näkemään videoita valmistautumisesta ja ajatuksista matkaan liittyen muun muassa Karttahuone-podcastissa. Huomenna Jussi astuu jäätikölle ja pois meidän tavoittamattomista. On hieno nähdä, että moni teistä on jo lähettänyt tsemppiviestit Jussille, mutta vielä sä voit laittaa tämän videon kommentteihin sun viimeiset sanat ja mä tuun lähettämään ne Jussille. Samoin tämän koko matkan ajan. Lähetä näihin videoihin kommentteihin viestejä, niin mä tuun lähettämään niitä tsemppeinä Jussille. Viimeistään tässä kohtaa myös. Muista jakaa tää tili sellaiselle henkilölle, jota voisi kiinnostaa tää extreme-seikkailu.